Minulla on tänä viikonloppuna 3 päivän markkinat. Ja sanotaanko, että mun on pitänyt nyt vähän henkisesti valmistautua tähän, koska mä oon viettänyt koko kesän metsässä omassa kuplassa. Enkä ole juurikaan ollut ihmisten ilmoilla. Ja nyt sitten mä lähdin 3 päiväksi, ja ne on aika pitkiä päiviä, niin Kuopiossa on NIT-festivaalit, neulefestarit, niin se, että lähtee täysin melkein erakoituneena metsästä ihmisten ilmoille, niin vaatii vähän sellaista pään työstämistä. Mutta mä ajattelin, että mä laitan päälle tämän mun suunnitteleman onnenpalasia neulemmekon, koska neulefestarit, niin mikä sen parempi paikka käyttää jotain itse suunnittelemaansa neuletta. En vaan tiedä, onko tämä nyt ihan hirveän säänmukainen, koska se lupaa aika lailla sadetta ja kaikkea muuta, mutta onneksi ne on sisätiloissa, niin ei varmaan haita ne hirveästi. Joo, löytyi hissi. Okei. Okay. Tähän varmaan näin hidas. Oh my god. Ihan kuin avaruusalus olisi lähes. Auto on nyt oikeassa parkissa. Kamppeet on viety pöydälle ja käyty kahtoo kaikki tilat ja nyt pitää laittaa vielä pöytä valmiiksi. Ja musta tuntuu tosi omituiselle, koska siis mulla on niin vähän tavaraa tavallaan, koska nämä on neulefestarit, niin mulla on ainoastaan tuotteita, jotka sopii niin kuin neulomiseen. Eli mulla on vaeltajaneuleet kirja, sitten mulla on silmukkomerkkejä ja sitten mulla on loput sakset, mitä mulla on varastossa. Niin siitä tulee tosi. Ja sitten tietenkin mulla on nyt neule mukana. Tai siis lankaa ja puikkoja, koska aion tehdä vähän mallitilkkuja tulevia neuleita varten tässä samalla. Laitoin vähän esille tänne tämmöisen neulontahuoneeseen niin muutaman mallineuleen. Kuin myös tänne. Ja en tiedä, pitäisikö nämä vielä saada nostettua jotenkin ylöspäin, mutta ne ei ehkä oikein mahu mihinkään, niin ne on siellä. Vartin päästä tavallaan aukeaa virallisesti. Tänään on aivan ruton pitkä päivä. Toivottavasti on porukkaa ja semmoista. En tiedä mitä odottaa. No niin, ensimmäinen neulefestareiden päivä takana. Ja oli siis mukavaa, oli tosi mukavia ihmisiä. Ja minun haastattelukin meni ihan mukavasti. Se on muuten nähtävillä Kuopio NIT Festival Instagram-sivuilla, jos haluat käydä katsomassa haastattelua. Mulla ei ole vaan minkäännäköisiä semmoisia suodattimia, niin minun haastattelut on aina vähän mitä on. Mutta no, eipä siinä. Ihan ihteni näköinen on. Ja sen verran siis kulut sain tänään katettua. Nyt on vielä 2 päivää aikaa, eli jos tulee jotain myyntiä, niin se on kaikki sitten plussaa, että tästä syystä olen iloinen, että semmoiset niinku paikkamaksu ja bensakulut, niin ne on niinku tänä päivänä kuitattu. Se tuntuu hyvälle. En ainakaan jää miinuksen puolelle nyt. Tai siis siellä on niin ihania lankoja ja kaikkea mahdollista, että mä oon yrittänyt vaan
kävellä sille laput silmillä, että mä en näe niitä, koska käsipärjättyjä lankoja, ne on niin kauniita. Niin katsotaan, että onko mä miinuksen puolella vai ei tämän viikonlopun jäljiltä. Mutta mä ensimmäistä kertaa, mikä nyt on? Nyt on elokuu. Ensimmäistä kertaa neuloin tänään 8 kuukauteen. Rupesin tekemään semmoista uutta suunnitelmaa, joka mulla on kehkeytynyt pään sisällä. Ja mua vähän jännitti, koska minähän sain siis, mulla on molemmissa peukaloissa rasitusvammat. Ja mua vähän jännitti, että miten käy, kun rupean neulomaan taas. Että alkaako sattua peukaloihin, mutta ei ainakaan vielä alkanut. Tänään kuitenkin tuli semmoinen 7 tuntia neulottua. Niin se oli jännä, kun musta tuntui alkuun, että osaanko mä edes neuloa enää, koska on niin pitkään aikaa, että en ole koskenut puikkoihin. Mutta sitten kun mä aloitin neulomaan, niin sit oli vaan semmoinen, sit se hulluus meinasi niinku iskeä, tiedätkö, kun se vaan lähtee silleen. Ja niin. Mutta toisaalta se on ihanaa, että se innostus alkaa palata, koska mulla on tarkoituksena siis se, että mä painan tämän kesän loppuun asti noita raivaushommia niin paljon kuin kykenen jaksan tehdä. Ja sitten mä ensi talvena ryhtyisin kirjoittamaan. Se on mun suunnitelma. Katsotaan miten käy. Niin koska mä kuvaan itse itseäni, niin mun ei tarvitse esittää yhtään mitään eikä pystykään. Voi olla ihan oma hölmö itsensä. Ja vaikka mä yritän näytellä silleen fiksumpaa kuin on, niin se yleensä tulee esille niin nopeasti. Niin videomuodossa se on paljon helpompaa aloittaa suoraan vaan siitä. No onko jotain sellaista, mikä on yllättänyt sinut sen kanavan pitämisessä, positiivisesti vai negatiivisesti? Yllättänyt on se, että ihminen ehkä, minä ainakin, usein kuvitellaan, että me ollaan tosi yksin meidän ajatusten kanssa ja se ajatusmaailman kanssa. Ja mä aina sanon, että mä oon vähän erikoinen persoona. Niin sitten mä oon huomannut, että semmoisia samanlaisia hulluja on niin koko maailma täynnä, että se on niin virkistävä. Neulefestareiden päivä 2. Mennään Olipa kerran mekossa. Ainoa mikä minua tässä mekossa ahdistaa on se, että jollain nimeltä mainitsemattomalla yksilöllä ja sen kaverilla on valkoinen pohjavilla. Ja tämä mekko on musta, tämmönen karvapintainen. Niin jonkun karvat pysyvät siinä aika tiukassa. Jonkun nimeltä mainitsemattoman yksilön. No niin, Kuopiossa käydäänpäs katsomassa täältä vähän ulkotiloista, mitä täällä oikein on. Koska täälläkin oli jotain. En tiedä, että mitä. Täällä istuksii jonkunnäköinen mummo. Hän on vähän jännittävän näköinen täällä itsekseen istuskelemassa katoksessa, mutta onpa hauska. Mä saisin niin sätkyn, että jos hän olisikin oikea ihminen ja sitten hän yöäkin olisi silleen moi. Kauheeta. Täällä oli jotain, täällä sai tämmöiseen aitaan tehdä tämmöistä koristetta. Täällä on vähän tämmöiset niinku viileähköt ilmat nyt ja vähän sateiset, niin ei ole näitä ulkohommia varmaan hirveästi. Mutta tänne on tehty tämmöisiä pieni on kiinni koivussa. Päästä lankaluovuutesi valloille ja solmi tai pujottele verkkoon oman kuviosi. Siinä on pupu. Täällä on kaikkia tämmöisiä erilaisia pieniä pisteitä. Täällä on tämmöisiä lankapampuloita. Tupsuja. Ja sitten täällä on tämmöisiä tilataideteoksia.
Ei mä eilen kahtonutkaan tänne. Täällä on tämmösiä pikkutuolikin. Katsotaan vähän mitä on tarjolla. Nämähän oli näitä luonnonväreillä värjättyjä lankoja. Ihania. Ja tää oli hauska. Tässä on koirankarvasta. Oliko tässä? Tämä on se ihan pelkästään. Ja näissä on sitten seassa villaa. Sitten mun pöytä. Tässä on naapurilla. Nämä oli hauskoja yllätys. Lankarulla. Ja täällä. Tämä oli se erikoisuus. Joo, se on mun omien angoravuohien moharista kehrättyä lankaa. Ihanaa siis. Ja tää on niin pehmeä. Niin pehmeä. Ihanan värinen. Oliko sulla muuta semmoista jotain erikoiserää? No, pitää nostaa Suomenlampa ja Kainuun harmaa villalangat esiin. Tämä on niin hieno. Koska kotimaisuus. Kyllä. Ennen kaikkea. Voi. Tämä on ihana värinen, tämä harmaa kyllä. Sopii sulle uuteen mekkoon. Nimenomaan. Tähän mekkoon. Tämän jos tekiskin tämmöisestä. Niin voisi olla aika hieno. Päivä 2 takana. Koirat syövät ruokansa. On nämä kyllä herranjestas raskaita nämä 3 päivän jutut. Ihan kivasti meni tämä päivä. Ei valittamista. Ja parasta oli käydä kollegoiden kanssa syömässä päivän päätteeksi. Käytiin italialaisessa pizzeriassa syömässä. Vielä 3. päivä. Onneksi ei ole niin pitkä päivä, mutta on kyllä. Vitsistä ei muista, miten kovia nämä markkinapäivät on. Silloin kun niitä on useampi putkeen, niin ne on todella raskaita. Oho. Hyvä. Nyt suihkuu ja nukkumaan ja tsemppi päälle päivä 3. Toivottavasti myös ihmiset jaksaa vielä tulla 3. päivänä. Ja päivä 3 käyntiin. Laitan Ollak-mekon päälle. Siinä on pääkalloja. Ollak. Kallo. You know. Joo, väsyttää rutosti, mutta eiköhän se tästä vielä 1 päivä. Videoinnin törmäyskurssi. Voidaan videoida toisiaan. Jep. Ei tullut mitään suusta.
3 päivän markkinat on ohi, minä oon kotona ja tavarat on täällä kasassa lattialla, mutta mulla oli niin vähän tavaraa mukana, että noiden laittamisessa paikalle ei niinku kestä pitkään. Minä tulen tähän sinun kanssa. Tuletko Saakakin? No niin. Koirilla on ollut sellainen tilanne, että koirillakin on mennyt hienosti. Joo. Koirilla on mennyt hienosti. He ovat olleet häkissä. Niin. Hyvin on mennyt. Hyvin on talo vahittu. Hyvä. Niin. Semmoinen yhteenveto, että pääsin plussan puolelle. Se on aina se ensimmäinen tärkein asia. Ei vieläkään tarvitse lähteä laskemaan siis tuntipalkkoja kyllä itsellensä, mutta kulut on katettu ja siihen jotakin päälle. Ja minä en kestä heitä tuommoisia ilmeitä. Sitten oli mukavaa. Oli tosi semmoinen rento tapahtuma. Ehkä päivän liian pitkä tapahtuma. Olisi niinku 2 päivää olisi ollut niinku just hyvä tuolle. Ja tänään oli tosi vähän ihmisiä liikenteessä. 2-päiväiset olisi ollut jees. Ja oli tosi mukava tutustua kollegoihin, ihan uusiin ihmisiin, joiden kanssa en ole aikaisemmin rupatellut. Tein pienet ostokset. Ostin semmoisia asioita, mitä olen aina vaan miettinyt, että pitäisi hankkia, mutta en ole saanut aikaan. Mä en vaan muista, minne tämä laitoin. Tässä on toinen. Lucky Omens Yarnilta ostin tämmöset. Ottakas hetki. Niin, ostin tällaiset silikooni. Tämmönen. Tässä on 3 eri, tai siis yksi saa 50 sentin ja 2 75 sentin. Eli tää on siis sitä varten, kun mä neulon. Tässä on muuten se. Tää on tulossa toivottavasti seuraavaan kirjaani. Mutta no tästä ei vielä saa hirveästi selkoa. Tämä on mitä mä kerkesin tekemään tuon viikonlopun aikana neuletta. Aloitin perjantaina ja nyt sunnuntaihin asti. Niin, kun mä neulon, täällä on puikot, niin tämän nauhan, tää on ontto, niin se tyrkätään tuohon puikon päähän, molempiin päihin. Ja sitten tätä voi käyttää niinku sovituskaapelina. Et sit ne ei tarvii niinku, voi vaan vetästä tälleen ja sitten ne silmukat pysyy tässä niinku tässä. Niin tää nopeuttaa minun elämää ja helpottaa minun elämää valtavasti aina kun pitää sovittaa. Ja sitten toinen asia, mitä minä olen jo pitkään ajatellut, että hankin, mutta en ole vaan ikinä muistanut. Kuopion Napilta ja Nauhalta ostin siis palmikkopuikot. Ja en ole ihan kauheasti tehnyt palmikoita koskaan, mutta mulla on ajatuksena vähän ruveta sitäkin opettelemaan enemmän, niin sitten nämä nyt auttaa sitä tilannetta. Olen siis joskus tehnyt palmikkoa ilman palmikkopuikkoja, mutta ajattelin nyt silleen mennä kuitenkin näiden kanssa. Niin tämmöiset pikkuostokset tein. Ja aion ehkä mennä kehruukurssille, jos vaan aikataulut mätsää tämän erään opettajan kanssa. Niin hänen kurssinsa kanssa siis. Niin oli tosi mukava tapahtuma. Tosi rento. Mut nyt väsyttää. Aivoissa ei liiku enää yhtään mitään. On todella super rankkaa, vaikka siinä on vaan paikallaan ja höpöttelee ihmisille, niin varsinkin tälleen semi-introvertille henkilölle,
niin semmoinen esiintyminen, mulla oli siis haastattelu ja sitten totta kai kun siinä on esillä koko ajan ihmisille ja kollegoille, asiakkaille, niin se on tosi raskasta. Se on niinku, musta tuntuu, että mä oon niinku kaikkeni antanut henkisellä tasolla. Mutta nyt meillä on Seitan kanssa semmoinen asia, että äiti kävi ostamassa vähän herkkuja. Itse asiassa aika paljon kävi ostamassa herkkuja itselleen. Ei valitettavasti koirille, mutta itselleen. Koira saa ehkä yhden sipsin, jos haluaa. Niin nyt ruvetaan katsomaan, nostetaan jalat ylös ja ruvetaan katsomaan elokuvaa. Olisiko hyvä idea? Joo. Semmoinen vietetään rento loppupäivä. Olisiko? Ärsyttää. Pientä koiraa ärsyttää tuommoinen, kun tullaan tolleen. Noin lähelle, se on tosi ärsyttävää. Kiusattiinko? Vähän kiusattiin pientä koiraa, niin. Valitettava tosiasia. Joo, nyt. Seitan kanssa rupeamme katsomaan elokuvaa ja syömään herkkuja. Se on meidän agenda tänä iltana.